Tervetuloa tähän paneelikeskusteluun. Aloitan paneelikeskustelun kertomalla ensin tästä musiikkilukiosta laatua laajemmalle hankkeelle. Ja tässä voisin jo heti alkuun sanoa sen verran, että ensinnäkin kiitos näistä hienoista, mahtavista esityksistä, mitä täällä on jo näiden päivien aikana ollut. Ja kysymyshän on siitä, että miten tällaisia esityksiä syntyy? Miten on mahdollisuus opiskella ja harjoitella siten, että me saadaan tällaista taidetta meidän kaikkien ja monen muunkin ulottuville nyt ja tulevaisuudessa? Siitä on kysymys tässä hankkeessa, mitä nyt musiikkilukijoiden kanssa yhdessä tehdään. Ja tämä on hallituksen rahoittama lukijoiden laatu- ja saavutettavuushanke. Ja kaikkein vahvimmin toimii nyt sitten ensi lukuvuonna. Tämä oikeastaan tänään on tällainen aloitus tälle hankkeen toiminnalle. Hankkeen toteutuksesta sen verran, että hanketta koordinoi Kaustisen musiikkilukio ja toisena varsinaisena toiminnana on NUMI. Hankkeessa mukana on yhteistyössä seuraavat lukijat, jotka tuohon on mainittu. Ne ovat siihen hankkeeseen kirjattu, ja me tietenkin toivomme, että jokainen musiikkilukio on sitten mukana siinä, kun me keräämme tuota tietoa. Eli tarkoitus on kerätä tietoa, vertailla saatuja tietoja ja rakentaa niistä sitten laadunmalleja. Ja näiden yhteistyökumppaneiden rooli tässä on nimenomaan jakaa tuota tietoa, vastata kyselyihin ja niin edelleen, jolla me sitten luodaan sellaisia malleja siitä laadusta, että me pystytään sitten katsomaan, että missä on jotain parannettavaa, mitä me voidaan tehdä ja missä me toimitaan jo tässä vaiheessa hyvin. Ja mukaan otetaan kaikki työyhteisössä. Erityisesti tuo opiskelijan näkökulma huomioidaan. Ja opetushallitus on myöntänyt avustusta hankkeelle tuon 40 000 ja kokonaismenot ovat tuossa 44 500. Ja täällä on nyt ne kolme keskeistä tavoitetta. Tavoitteena on mahdollistaa koko maassa alueellisista lähtökohdista riippumatta korkeatasoinen ja tavoitteellinen musiikin opetus ja musiikkikasvatus. Hienoja sanoja, mutta näiden taustalla on sellainen asia, että erityisen tehtävän lukijoiden lupia tarkastellaan laillisuuden näkökulmasta jo tässä tämän hallituskauden aikana. Ja meillä on todellakin vaarana se, että rahoitus muuttuu. Ja se rahoituksen muuttuminen saattaa vaikuttaa ainakin joidenkin musiikkilukijoiden toimintaan. Ja se rahoituksen muutos liittyy nyt siihen, että haluttaisiin jollakin tavalla muodostaa tasa-arvoista mahdollisuutta näihin musiikkiopintoihin. Tämä on se tausta lähtökohta siellä. Ja se tarkoittaisi sitä, että mikä tahansa lukio voisi tehdä musiikkilinjan, ja tämä rahoitus jaettaisiin sitten tasan. No, onko se sitten sitä tasa-arvoistamista? Mitä se tarkoittaisi näille musiikkilukijoille, jotka nyt toimivat tällaisissa olosuhteissa, missä täällä ja monessa muussa toimitaan, millä tavalla me pystytään saamaan opettajia, millä tavalla opiskelijat pystyvät olemaan sellaisessa ryhmässä, jossa on muita yhtä lailla motivoituneita opiskelijoita, eikä vain muutama. Eli millä tavalla tuo korkeatasoisuus ja tavoitteellisuus pystyttäisiin silloin toteuttamaan? Tästä keskustellaan varmasti nyt tässä paneelin aikana. Toisena tavoitteena on koota musiikkilukijoiden yhteiset laatukriteerit ja määrittää, mitkä ovat oppimisen kannalta keskeiset sisällöt. Ja tässä tietysti OPS on hyvin tärkeänä opetussuunnitelma siellä pohjalla. Ja mitkä ovat yksittäisten lukijoiden erityisosaamisalueita. Ja LOPSin lisäksi tarkastellaan laajemminkin kriteerejä ja indikaattoreita, jotta saadaan sitten riittävää dataa. Ja voisin jo suoraan sanoa, että opiskelijoiden hyvinvointi on yksi keskeinen, mikä tuolla datassa varmasti tulee esille, mikä on tuo kolmas kohta.
ei pelkästään siis tuo opetussuunnitelma, ja siellä haetaan kyllä paljon muitakin. Eli tarkoitus on tehdä itsemme näkyvästi tarpeellisiksi. Ja sitten kolmantena tavoitteena on huolehtia opiskelijoiden hyvinvoinnista, ja erityispiirteinä ovat paikkakunnalle muuttaneet yksin tai kaverin kanssa asuvat nuoret. Ja tämä on yksi sellainen kohta, joka on kaikille erityisen tehtävä lukijoille. Eli musiikkilukijoiden lisäksi esimerkiksi kuvataide, tanssi, ilmaisu, urheilu ja niin edelleen. Kaikille näille yhteistä. Tullaan ehkä laajemmalta alueelta kuin siitä muutaman kilometrin päästä opiskelemaan siihen lukioon. Ja tällä tavalla me pystytään tätä laatua myös sitten laajemmalle viemään. Ja tähän liittyy nyt sitten erilaisten tukitoimien rakentaminen, ylläpitäminen. Ja tämä saattaa tulevaisuudessa tulla vielä laajemmin muissakin lukioissa tarpeelliseksi sen takia, että väki vähenee maakunnassa ja sitten ehkä joudutaan lopettamaan joitakin lukioita. Ja sitten nuoria on monessa muussakin kuin erityisen tehtävän lukiossa niin asumassa kaupungissa isommalla paikkakunnalla yksin perheestä erillään. Mutta toki koskettaa kaikkia opiskelijoiden hyvinvointia, ei pelkästään heitä, mutta se tietysti on erityispiirre tällä hetkellä erityisen tehtävän lukioissa. No tämä on nyt lyhyesti näitä vielä sitten tarkemmin ottanut. Nämä tekstit ovat suoraan hakemuksesta tai ainakin tiivistettynä hakemuksesta. En käy näitä kovin seikkaperäisesti läpi, mutta siellä nousee niitä asioita esille, joita me tässä paneelissa käydään läpi. Eli jatko-opintojen valmistaminen niin taidealojen korkeakouluihin kansallisesti tai kansainvälisesti, mutta myös sitten muihin opintoihin, mitä hyötyä on, jos lähdet opiskelemaan jotain sellaista alaa, joka ei ole suoraan musiikin ala, mutta onkin sellainen, että sieltä löytyy iso hyöty siitä, että olet käynyt musiikkilinjalla. Sitten musiikkilukioiden opetuksen tavoitteena on kasvattaa nuoria musiikin ja taiteen ilmapiirissä sekä sitä kautta vahvistaa heidän identiteettiään taiteen kuluttajina. Ja tämä on nyt sitten, että jokaista taiteilijaa kohti tarvitaan aikamoinen määrä niitä, jotka seuraavat sitä taidetta. Eli jokainen muu, joka ei välttämättä tee sitä taidetta, on se, joka sitä seuraa. Ja näissä lukioissa, missä meillä tehdään tätä työtä, niin monessa on yleislinja. Ja siellä yleislinjalla kyllä siellä toivottavasti syntyy sitten niitä taiteen kuluttajia. Laaja-alainen kehitystyö, ammattitaitoiset opettajat, musiikkilukioiden verkosto ja lukioiden olosuhteet, nämä ovat muita sellaisia asioita. Ja tuossa nyt on sitten konkreettista toimintaa, että millä tavalla sieltä sitten lähdetään rakentamaan tätä. Tehdään toimintamallia ja sitten jaetaan tätä rakennetaan kehitystyötä ja jaetaan sitten sitä koko tähän verkostolle ja tällä tavalla vahvistetaan sitä työtä. Huomioidaan tuolla vielä, että hankkeessa selvitetään mahdollisuutta myös viiveettömän videoyhteyden rakentamista musiikinopetuksen tueksi. Siitä varmasti tulee muutama kommentti tuossa paneelissa. Sitten täällä nämä yhteiset laatukriteerit ja osaamisen jakaminen muille lukijoille. Musiikkiopetuksen tasanlaatuisuuden varmistaminen ja tukiverkostona toimiminen myös musiikkilukijoiden ulkopuolelle. Siellä yksi sellainen, joka on nostanut tämän keskustelun, on se, että voitaisiin vahvistaa musiikkilukijoiden ammattitaidon jakamista muihin lukijoihin, esimerkiksi lukiodiplomien avulla. Toki kaikki tapahtumat ovat myös sellaisia. Ja täällä tarkastellaan myös sitten opiskelijavalintakriteereitä ja muita laatukriteereitä. Ja tätä kautta sitten myös tuodaan esille se merkitys siitä, että kuinka laadukasta työtä täällä tehdään ja sen takia meidän toimintamme vahvistaminen, eikä sen hävittäminen pitäisi olla tavoitteena. Ja opiskelijoiden hyvinvoinnista huolehtiminen, erilaisia tapoja, miten nuoria tuetaan lukioissa sekä hakea ja luoda ennaltaehkäiseviä varhaisessa vaiheessa puuttumiseen tähtääviä laadukkaita toimintatapoja. Siellä
myöskin sitten rakennetaan sellaisia malleja, otetaan vinkkejä muista musiikkilukioista, muista erityisen tehtävän lukioista. Miten on missäkin lukiossa pyritty tukemaan opiskelijoita siinä, että tämä kaksoisura onnistuu siten, että niin sekä ne ylioppilaskokeeseen tähtävät opinnot onnistuvat, että myös sitten se musiikillinen intohimo saa viedä niin pitkälle mukanaan kuin se unelmien saavuttamiseksi on tarpeellista. Ja tässä viimeisenä unelmista ammattiin ja hyvinvointia taiteesta. Erityisen tehtävän lukion laatu leviää laajalle. Ja keskiössä on opiskelijan mahdollisuus tavoitella suuriakin unelmiaan, saada siihen riittävä ohjaus ja tuki sekä mahdollisuus hyödyntää laajaa verkostoa monipuolistaakseen omaa osaamistaan. Ja tämä tarkoittaa nyt tätä musiikkilukioverkostoa. Jokaisesta, kun pystymme tarjoamaan sitä parasta, mitä kussakin musiikkilukiossa on. Ja musiikin lisäksi hankkeen tavoitteet kohdentuvat myös muihin erityisen tehtävän taideopintoja tekeviin ja yleislinjoilla oleviin nuoriin. Ja tällaisessa ympäristössä syntyy ja vahvistuu myös monipuolinen taidetta oman hyvinvointiin tekevien ja viime kädessä taiteen kuluttajien joukko, niin kuin tuossa aikaisemmin jo mainitsin. Ja sitten laatu muodostuu kehittämistyön seurauksena syntyneestä osaamisesta ja sitä palvelevista rakenteista ja sen jakamisesta tässä verkostossa. Tuleeko teille hankkeesta jotain kysyttävää? Tämä on tiivistetysti se, mitä tämän seuraavan lukuvuoden aikana tehdään. Ellei, niin seuraavaksi sitten jatketaan varsinaiseen paneelikeskusteluun ja päästetään ääneen hyvin erilaisia musiikkilukioissa toimivia henkilöitä ja eri puolilta Suomea. Jokainen tässä paneelikeskustelussa olevista on eri lukiosta, eri musiikkilukiosta ja hyvin erilaisista taustoista, mutta siitä kuullaan hetken päästä lisää. Toivotan tervetulleeksi kaikki panelistit tänne. Panelistit on jo valittu, niin olkaa hyvä, saapukaa paikalle. Siinä tallenteessa hyvin. Lähdetään liikkeelle siitä, että jokainen esittelee itsensä lyhyesti, kertoo omasta roolistaan siellä musiikkilukiossa ja lisäksi kolmas asia, mikä motivoi sinua. Lähdetäänkö ensin Juha sinusta? No niin, kiitos. Olen Juha Hilander ja olen eläköitynyt musiikin lehtorin virasta. Ne oli varmaan viimeisiä suomalaisia musiikin vanhempia lehtoreita ja syyskoulusta on ollut eläkkeellä. Tällä hetkellä toimin vielä sivutoimisena tuntiopettajana hetken aikaa. Opiskelin Sibelius Akatemiassa, valmistuin 1987. 1986 tulin Kuopioon musiikkilukioon 87. Sitten sitä rataa olin virassa täällä 35 vuotta. Ja toimin välillä apulaisrehtorina neljännesvuosisadan ajan. Ja sitten minä rupesin luovuttamaan tehtäviä muun muassa Ville Heikkiselle, joka tuolla mikrofonia vartioi.
itse tulin musiikkiharrastusta perheestä ja sitä rataa minulla ei oikein ollut mitään muita vaihtoehtoja olemassa kuin musiikkialalle aikanaan. Ja sitten siitä tuli tämä valinta tähän musiikkikasvattajaksi. Puhutaanko me muita asioita sitten myöhemmin? Joo, puhutaan. Tämä varmaan riittää tästä esittelystä. Kerro vielä se, mitä motivoi silloin edelleen? Monta asiaa motivoi silloin, että minä ajattelin niin, että minä opetin musiikin perusteita pääasiassa. Musiikin historia, musiikin teoria, orkesteri, YM. Mutta ajattelin niin, että musiikin perusteita, ja kun saatiin valita oppilaat, niin olihan se hyvin niin kuin mahtavaa omalla tavallaan, että itse valittiin oppilaat, sitten heidän kanssa työskenneltiin ja innokkaita oppilaita lähes kaikki. Sitten kun alkoi tuloksia näkyä, että oppilaita pääsee niin kuin musiikkialalla eteenpäin, jotka oli valmistunut musiikkilukiosta, niin pääsivät sitten alalla eteenpäin, niin se toki motivoisi, että kaikkea ei tehty niin kuin väärällä tavalla täällä. No niin, olen Kaisa Virolainen, Silti lukio-opo, ja mun taustan alun perin kyllä liikunnanopettaja. Mä oon ollut ehkä 20 vuotta musiikkilukion opiskelijoiden kanssa, tai alkuun se oli musiikkilinja ja sitä ennen myös yläkoulun musalaisten kanssa. Ja mun oma tausta on hetken aikaa viulunsoittaja, ja onneksi lentopallo pelasti minut siltä, koska sehän oli aivan järjettömän vaikeaa. Hattua nosta jokainen muusikolle, joka täällä nytkin on esiintynyt, ja niillekin, jotka eivät ole esiintynyt. Mun piti vastata ainakin siihen, mikä mua innostaa. Niinkö? Mua innostaa ihan jokainen nuori. Siis opon työssä on aivan mahtava se nuorten kanssa tekeminen. Siis välillä on pulmia ja sitten ne ratkeaa ja ei ne ihan niin nopeasti ratkea. Osa ratkeaa tosi nopeasti. Eli en vaihtaisi mihinkään tätä työtä siitä syystä, että nuoret on huippua. Hei vain, mä oon Jämsän Mika, mä oon Toholammilta kotoisin, mutta Kaustisella kävin aikana niin musiikkilukion. Mä olin meidän kaveriporukasta ainut, joka sinne sitten uskalsi lähteä, ja mulla on musiikki ollut semmoinen kutsumus aivan alusta saakka. Tämä Kaustisen kautta sitten mun tie vei varusmiessoittokuntaan ja Sibelius Akatemiaan, ja sieltä takaisin sitten Toholammille musiikinopettajaksi, jossa työskentelin kymmenisen vuotta, jonka jälkeen on sitten ollut varmaan kohta toisen kymmenisen vuotta Kaustisella. Mä oon semmoinen musiikillinen, niin kuin sveitsiläislinkkuveitsi, monitoiminen, opetan monia asioita, ja mun semmoinen monipuolisuus tuossa työkuvassa on ollut niin kuin semmoinen mun vahvuus, mutta mä myöskin oon musiikillisena tutorina ja toimin opiskelijoiden niin kuin haastattelijana sisäänottovaiheessa, ja mä niin kuin oikeastaan niin kuin mielellänikin tässä porukassa edustan tätä tämmöistä syrjäistä niin kuin Suomea, jossa pieniltä paikkakunnilta saadaan näitä opiskelijoita, ikään kuin näitä musiikillisesti ja kulttuurillisesti ja taiteellisesti motivoituneita opiskelijoita sitten koottua näihin musiikkilukioihin, joita ilman minäkään en tässä olisi. Mä niin kuin henkilökohtaisesti koen tämän niin tärkeänä tämän asian, että nämä musiikkilukiot ja kaikki muut erikoislukiot on niin kuin säilytettävä kaikista synkistä pilvistä huolimatta. Mutta mä kerron sen verran, että ennen kuin muita asioita tässä tulee, niin mua tässä hommassa niin kuin lähinnä motivoi se, että kun mä tapaan teitä nuoria ja mulla on omia lapsia jo sen ikäisiä, että toinen on kirjoittanut lukiosta ja toinen on parasta aikaa. Mä näen pieniltä paikkakunnilta tulevia teitä niin kuin tämmöisiä epävarmoja nuoria. Ja mä kysyn, että onko tämä ollut, niin kuin, mitenkä tämä tasa-arvoinen tämä systeemi, että jos nämä erikoisuudet tässä poistettaisiin, että kun näitä pieniä kulttuurinen, tämmöinen musiikillinen palo silmässä olevia nuoria, jotka ei pääse toteuttamaan omilla paikkakunnillaan itseään, ja siellä ei yläkouluissa toteudu valinnaiskurssit, ja siellä on pitkät matkat soittotunneille, eikä ole resursseja järjestää valinnaiskursseja. Ei riitä sitä massaa, ei riitä ihmisiä edes siihen pieneen bändiin, että pääsisi soittamaan rockmusiikkia tai muuta, niin mitä tasa-arvoa tämä on, että jos heille jaetaan sitten nämä meidän resurssit tältä verkostolta. Meillä on siinä motorisesti kehittyvässä vaiheessa olevia lukiolaisia, samoin kuin urheilijoita, jotka tarvitsevat tämän 3-4 vuotta tuossa kriittisessä iässä, kun motoriset taidot kehittyy, sosiaaliset taidot ja verkostot kehittyy, ihmiset kasvaa lapsista aikuisiksi. Niin tämä on niin tärkeää työtä, että sitä mä haluan olla puolustamassa. Ja mua motivoi aina se, kun mä näen tämmöisen hymyilevän opiskelijan. Meillä on niin mahtavaa nähdä se, että
kuinka niin kuin he tuntee olevansa niin kuin oikeassa paikassa, kun he opiskelee meillä. Tietysti teillä kaikilla, kaikissa musiikkiyliopistoissa on oikeasti sama asia. Hienoja esittelyjä tähän mennessä. Katsotaan nytkö. Reima Härkkönen, Savonlinnan taidelukiosta rehtori, ja mulla ei ole musiikillista taustaa. Anteeksi, muoto oli vähän eri tavalla tämä kuullut. Savonlinnan taidelukiossa on siis kuvataidelukio ja musiikkilukio. Ja unohtakaa äsken, niin siis minä olen aivan yhtä hyvä molemmissa. Saitteko kiinni? Eli jokainen voi tulkita tämä. Mun edeltäjä oli kuvataideopettaja ammatiltaan, ja kun mä tulin taloon vuonna 2005, ja olen tällä hetkellä Virpi Jätä vanhin musiikkilukioiden rehtori. Silloin oli 10 musiikkilukioita, nyt on 13, eli 20 vuoden päästä on varmaan sitten jo taas 16, ei tiedä mihin tämä johtaa. Mutta niin sen jälkeen ehkä nähtiin se, että ehkä on tämmöinen, kun kaksi vahvaa erityislinjaa on, niin siinä on aina se vaara sitten, että miten opetusta eheytetään ja ettei tule vaan siiloja. Sitä kautta ehkä nyt tämmöinen vahva niin kuin autonomia musiikkilukionkin puolella on säilynä siinä, että sisältöosaaminen on sitten sieltä musiikin ammattilaisilta. Tuli tosiaan taloon vuonna 2005, ei musiikillista taustaa, mutta sitten oppimis ehkä halua enemmän kuin kykyä musiikkiin liittyen, eli siellähän toiminnasta taloudesta vastaa aina musiikkilukiossa rehtori, että siinä mielessä täytyy olla niin kuin ymmärrystä ja näkemystä ja vahvaa luottoa siitä, mitä musiikin ammattilaiset tekee siellä musiikkilukiossa. Sitten jos ajatellaan tämmöistä, mikä motivoi, niin mä luulen, että kaikki nuorten ja lasten parissa työskentelevät ihmiset kuitenkin ehkä se peruslähtökohta olisi se, tai on se, että se on tulevaisuusorientoivaa työ, kun lasten kanssa ollaan tai nuorten kanssa ollaan. Eli katsotaan tulevaisuuteen, ja tuossa tuli aika hyvin sitten opinto-ohjaajan suusta sitten se, että sitten tapahtuu näitä ihan oikeita onnistumisia, mutta kuitenkin se vahva luotto ja sen lapsen rinnalla kulkeminen on varmaan se meidän päätehtävä. Aina siinä ei onnistuta, mutta tämä niin on varmaan se meitä kaikkea yhdistävä tekijä. Tämmöisiä terveisiä Savonlinnasta. Moi, joo, on Päätti. Mä oon Timja, mä oon tuolla Puolalammeen lukiosta Turusta. Mä oon ensimmäisen vuoden opiskelija ja olen ollut hyvin tyytyväinen meidän lukioon. Meidän lukiossa mä laulan kuorossa, taitan orkesterissa, ja ollut mukana kaikenlaisissa muissa kivoissa musaprojekteissa. Musajuttuihin tietenkin motivoisit niin kuin kanssaopiskelijat, kun on, näkee kanssaopiskelijoiden kaikki hienoja esityksiä ja kuin taitavia ne on, niin se motivoi myös itseään. Ja sitten tietenkin hyvät opettajat motivoi aina, jos on kannustava ilmapiiri. Ja, tällainen ihan ylipäätään mitkä tahansa musiikkiesitykset yleensä inspiroi. Niin kuin täälläkin olen tullut hyvin inspiroituneeksi kaikista hienoista esityksistä ja workshopeista ja näistä, että joo, ei varmaan muuta. Jees, eli mä oon Katariina, mä oon tuolta Kajaanin lukiosta, opiskelen nyt toista vuotta ja mä oon itse pianisti, mutta tykkään myös laulella ja olenkin osallistunut tosiaan meidän orkesteritoimintaan ja sitten kanssa kuoroon ja olen soitellut myös erilaisissa bändeissä. Ja mikä minua motivoi näissä opinnoissa on kyllä ehdottomasti se, että meille annetaan niin kuin mahdollisuudet niin kuin saavuttaa meidän tavoitteita. Että siellä on niin hyvät resurssit, että meillä on niin kuin oikeasti mahdollisuus saada asioita aikaiseksi ja se on itselle ollut kyllä tosi tärkeä. Kiitos. Jatketaan sitten siihen, että millaista on opiskelu musiikkilukiossa ja miten se laatu syntyy. Aloitetaan nyt sitten toisessa järjestyksessä Katariinasta. Ja voitte valita sieltä sitä painopistealuetta, että haluaako kertoa enemmän esimerkiksi siitä, että millaista se opiskelu on ja mikä on siinä erityisen hienoa, tai sitten keskittyä siihen laatuun. Että ei voi pitää ihan valtavan pitkää puheenvuoroa, minkä tästä varmasti aika moni saisi aikaiseksi, mutta niin lähdetään siitä, että valitkaa se, mikä tuntuu itselle tällä hetkellä tärkeältä. Joo, musalinja antaa tosi paljon vaihtoehtoja, eli mahdollisuuksia kehittyä tosi niin kuin laajasti. Mutta mikä on niin kuin musta ollut hienointa, on varmaan se, että se on niin kuin fakta, että lukiossa on tosi paljon hommaa ja niin kuin tosi paljon sitä tehtävää, niin se musiikki on keventänyt opintoja ihan älyttömästi. Että se jos muuten olisi 8-2 kirjallisia aineita ja lukuaineita, niin se olisi ihan älyttömän rankkaa ja siinä uupuisi oikeasti tosi nopeasti. Mutta sitten kun sinne väliin on laitettu niitä musiikkitunteja, niin ne oikeasti piristää ihan älyttömästi. Varsinkin koska niillä tunneilla on sellainen, sanotaan, että sellainen paljon keveämpi tunnelma, koska tunteilla kaikki kanssa opiskelijat ja
se tunnelma on siellä paljon vapautuneempi, koska totta kai muilla tunteilla se porukka vaihtuu ihan eri tavalla. Niin se, miten niin kuin, on oppinut tuntee, niin älyttömän hienoja ihmisiä, jotka on tosi lahjakkaita, jotka sitten oikeasti inspiroivat joka ikinen päivä, on ollut mulle varmasti se tärkein. Ja jotenkin se, että niin kuin miten se jaksaminen oikeasti säilynyt pitkän lukioajan, on ollut ihan huippua, että siinä niin musiikkilinja on ollut mulla niin tosi, tosi tärkeä osa. Tässä välissä voisinkin kysyä, että kuinka moni opiskelijoista kokee samoin? Hienoa. Taitaa olla kaikki. Joo, mä olen kanssa todella samaa mieltä kuin tässä aikaisemmin kuultiin juuri, mutta loppujen lopuksi kyllä niin kuin vaikka aina puhutaan näistä muissa projekteista, niin kyllä meillä aika paljon on sitä normaaliakin koulua, että kyllä se on ihan siellä matikan kurssilla käydään. Että, ja musareilla usein tulee niin kuin paljon sitä, että on just, kun tulee jotain kiireisiä aikoja, sen joulu ja kevät on semmosia, tulee paljon projekteja usein, joulujuhlat ja tällaiset, niin silloin se voi myös kyllä olla aika uuvuttavaa joskus olla niin kuin musiikkilinjalla, koska koulu ja tämmöiset projektit menee päällekkäin, niin pitää osata vähän pallotella niiden kanssa. Mutta onneksi meidän koulussa ainakin opettajat on aika ymmärtäväisiä ollut aina. Mulla nyt kun tuli tänne Kuopioon, niin yksi psykanesse vähän myöhästyy, mutta tähän just saa ymmärrystä tällaisiin niin kuin asioihin hyvin opettajilta. Mutta joo, ei muuta. Tässä pitää muistaa tässä vastauksessa tämä rooli, että otetaan tämä ikävä rehtori rooli tähän. Niin, ensimmäinen, niin kuin, mistä laatu syntyy, niin pitää ajatella niin tosi laajasti. Ja sen oppilaitoksen pohjavirroissa pitää olla tämmöinen tietynlainen tendenssi, kun kasvatusoptimistinen asenne kaikkein tekemisessä. Eli nuorethan pystyy vaikka mihin, heitä pitää niin kannustaa ja pitää luottaa siihen. Ja meidän koulussa tämä tunnetaan kasvatusoptimistin nimellä. Ja sitten jos tämä onnistuu ja saadaan niinku viljeltyä sitä ja jalostettua sitä, niin sitten siellä laatuun jotenkin liittyy muutamia asioita. Yhteisöllisyys, me on nähty täällä kaikkien lukijoiden osalta, hymyn kasvoilla tullaan esiintymään. Ja siinä luodaan tämmöinen vahva, iso onnistumisen elämys ison ja ammattitaitoisen yleisön edessä. Siinä tapahtuu hirvittävän paljon hyviä asioita. Eli yhteisöllisyyden lisäksi sitten tämä kannustavuus, joka tulee sitten te kannustatte toisiaan. Ja nyt te olette oppineet hienosti kannustaa myös toisten lukijoiden suorituksia. Ja sitten palkatun pään kannustus sit suhteessa niin esiintyy. Eli nämä on tosi tärkeitä asioita. Eli niin kuin en lähde, niin kuin, ja ehkä sitten kuitenkin tämmöinen laaja-alaisuus. Ja sitten me ollaan myös vähän periferiassa, Savonlinnassa vähän periferiassa. Niin me on ajateltu sitten niin, että se meidän laatu tulee laaja-alaisuuden kautta. Tänään pikkasen ohi meni ja puhuttiin siitä, että pitäisikö tämmöistä solistista opetusta antaa, niin mehän on annettu sitä koko ajan johtuen siitä, että meille kun hakeudutaan, niin meillä pitää olla ehkä jotain semmoista, mikä erikseen vetää. Ja sen takia meillä tämä paineopetus järjestetään niin kuin koulun omana toimintaan. Mä sanoisin, että mulle se laatu tarkoittaa sitä, että me pystytään niin kuin jokainen opiskelija meillä kohtaamaan niin kuin omana itsenään ja tukea sitä omaa niin kuin arvoa. Meillä ei ole yhtään samanlaista opiskelijaa eikä samanlaista lukujärjestystä. Me pystytään näille kaikille takaamaan niin kuin laadukas opiskeluaika. Ja sitten kuitenkin kun puhutaan erikoislukiossa, niin meidän niin kuin laatua on tietysti myös se, että me pystytään ohjaamaan ja opettamaan. Meillä riittää niin kuin kompetenssia saada niitä opiskelijoita sitten jatko-opintoihin niin ihan korkeimpiinkin opiskelupaikkoihin saakka, jotta sitten tämä jatkuu, tämä esimerkiksi tämä musiikki, kulttuurivaikuttaminen, musiikki, kasvatustyö ynnä muut, että meille tämä laatu on semmoinen niin kuin jokaisen opiskelijan huomioiminen omasta lähtötasostaan. No tuohon on helppo jatkaa, että sitä mäkin ajattelin, että laatu on sitä, että opiskelijalla on mahdollisuus oppia omien tavoitteensa mukaan, mikä aine tahansa, onpa se musiikki tai matikka tai ihan mikä vaan. Ja opon näkökulmasta niin siihen varmaan liittyy se, että kun nuori tulee taloon, niin sitä opetellaan sitä oman opinpolun tekemistä, että minkälaisella tahdilla haluaa edetä, mitkä aineet on vaikeita, mitkä pitää laittaa eri jaksoihin ja mikä on kuorma milloket, jos on vaikka joulukonsertti kiertoa, niin voi olla järkevää keventää kolmosjakso. Että sitä tehdään niin opon tunneilla, opon ohjauksessa ja toki ehkä muutkin opettajat siihen vaikuttavat, mutta sen oman polun vahvistaminen niin on mun mielestä musta laadukasta työtä. Tuossa tuli jo samoja asioita, mitä minulla mielessä, mutta laatu on tosiaankin sitä, että tarjotaan
nyt puhutaan musalinjalaisista, niin tarjotaan mahdollisuus sitten vaikkapa niihin jatko-opintoihin. Ja siinähän opiskelijat itse pystyvät sitten päättämään, että mitenkä hyvin he sen tekevät, että mitenkä hyvin he haluavat. Siinä on niin kuin 3 vuotta aikaa, paitsi eilen taittiin sanoa, että jotkut haluavat, että on 4 vuotta aikaa miettiä, että mikä minusta tulee isona, mutta se on laatua minusta musiikkilinjalaiselle, että heille tarjotaan täällä semmoinen mahdollisuus ja semmoinen polku, mitä voi edetä sitten jatko-opintoihin. Kuopiossa on minusta laatua myöskin se, että meillä on hyvä yhteistyö ollut. Minä puhun nyt taidollisuuden lumitista, minä edelleenkin vielä sanon, että meillä, vaikka minä olen jo pois täältä. Mutta meillä on ollut hyvä yhteistyö Kuopion konservatorion kanssa, joka myöskin on taannut sitten sitä laatua tähän, että yhteistyössä on menty eteenpäin ja niin kuin pysytään semmoisella tietyllä polulla koko ajan. Sitten yksi mikä on laatua, niin on, kun musiikkilinnalaiset tulevat ympäri Itä-Suomea. Me ei ole ihan niin periferiassa. Kun tulee ympäri Itä-Suomea, niin sittenhän ne siinä ensimmäisen opintovuoden alkupuolella hitsataan aika tavalla toisiinsa kiinni ja sitten siitä syntyy semmoinen yhteisö. Kiitos. Onko jollakulla yleisöstä jotain, mitä haluaa lisätä näihin kommentteihin laadusta ja musiikkilukiossa opiskelusta? Ei tässä vaiheessa vielä osallistaa keskusteluun, mutta katsotaan, mitä seuraavien kysymysten aikana tapahtuu. Ja nyt sitten tuohon musiikkilukioon hakemiseen. Lähdetään ihan siitä liikkeelle, miksi musiikkilukioon haetaan ja miksi ei haeta. Täällä nyt on tietysti vähän erilaisia näkökulmia tähän, koska riippuu siitä, että onko ollut juuri hakemassa tai onko kaverit ollut hakemassa. Mutta sitten myös jälleen kerran roolin mukaan mennään, minkälaisia ajatuksia siitä nousee esille. Ja voin tähän yhteyteen jo sitten tänne tuoda sen toisen puolenkin, että miten huolehditaan yhdenvertaisuudesta hakijoiden kesken. Uskon, että se kysymys on ehkä enemmän sitten täällä päässä sellainen kysymys, johon haetaan vastausta. Mutta lähtisinkö minä Juha sinusta liikkeen? Niin siis, että miksi erityislukio haetaan? Ainakin meillä aikaisemmin esiteltiin yläasteen musiikkiluokkalaisille meidän koulun mahdollisuuksia ja haluttiin tietysti musiikkilukion semmoisia, joilla on jo jonkinlaiset alkeet opiskeltuna. Ja Kuopiossa taidelukioon on tullut semmoisia opiskelijoita, jotka ovat yläasteen jälkeen varsin pitkällä. Ja toki sitten opettajina myöskin semmoisia opiskelijoita on haluttu, mutta meillä on tietty sisäänottomäärä ja se on pyritty täyttämään. Osa opiskelijoista on kertonut, että he ovat halunneet tulla samanhenkisten ihmisten pariin. Jotkut kertovat sitten, että he haluavat laajentaa niin kuin näkemyksiä musiikin alalta. Että jos nyt on vaikka sanotaan, että soittanut selloa Varkaudessa niin kuin minä aikana, minä en koskaan tullut musiikkilukioon, niin olisin halunnut pikkusen laajemman näkökulman sitten, että jotain muutakin. Ja tämmöisiä hakijoita meillä on käsittääkseni useampia, että haluat toisen instrumentin, haluat opiskella musiikin teoriaa tai musiikin historiaa. Se on vähän raskasta joskus, mutta kun Kuopion konservatorin kanssa tehty yhteistyötä, niin sitten niitä tutkintoja on voinut myöskin hyväksi lukea. Se on ollut hyötynäkökulma. Mikä se on? Toinen kysymys oli, että miten huolehditaan yhdenvertaisuudesta hakijoille? Niin, tämä on pääsykokeissa. Niin tämä nousi aina tasaisin väliin esille meilläkin, että mitenkä pisteytetään. Siinä annetaan pääsykokeista 10 pistettä ja lopputulen lukuaineiden keskiarvosta. Näinhän se taittaa kaikissa muissakin erityislukioissa olla. Ja sitten onko se tasapuolinen? Siinä on ollut joskus jotain kädenvetoa, että köydenvetoa siitä, että onko se tasapuolinen. Jos on asunut Kuopiossa, niin mahdollisuudet opiskella ovat olleet niin kuin laajemmat kuin vaikkapa sitten, jos mennään Tuusniemelle. Tätä on yritetty sitten tasapainottaa, että laulaminen ja soittaminen varmaan jokaisen itse opiskeltava, mutta sitten tutkinnoissa ja harrastuneisuudessa, mitä tässä talossa on otettu huomioon, niin
ja sitten sitä oppilaitosta, että missä se tutkinto on suoritettu, niin sitä ei ole niin kuin laitettu mihinkään arvojärjestykseen, vaan tietyn tasoinen tutkinto, kun on tehty, siitä saa sitten saman pisteen. Nyt minä olen huono vastaamaan tähän, toi Heikkinen olisi parempi vastaamaan tuolla tähän kysymykseen. No, mä jatkan opon näkökulmasta, aloitan tuosta yhdenvertaisuudesta. Me juteltiin meidän opettajien kanssa, että mitä siellä valintakokeessa tapahtuu ja ylipäätään sitä valintaprosessista, niin meillä saa taustapisteistä kyllä 4 ja valintakokeista 6. Eli taustapisteissäkin on mahdollisuus saada vaikka tämmöisen autotallibändi ihmisen, jos vain aikuinen ihminen toteaa ja todistaa sitä harrastuneisuuden määrää, niin kuitenkin jonkun pisteen. Valintakokeessa oleva musiikinopettaja ei oikein ymmärtänyt, että mikä voisi olla niin, ettei olisi yhdenvertaista, että koettiin, että se on valintaprosessi sinänsä ihan yhdenvertainen. Mutta sitten, miksi musiikkilukio haetaan, niin onhan se musiikki ilman muuta se syy. Se, mitä mä nuorten kanssa juttelen, niin totta kai se hyvä henki, niin kuin joka koulu sanoi siinä esittelyssä, niin on yksi se syy, miksi myös haetaan. Ja se on lähes sydäntä särkevää aina uusi ykkösi, kun tutustuu, että siellä on monella isoja kiusaamistaustoja. Ja nyt he tulee kouluun, jossa saa olla juuri sellainen kuin on. Ja se on niin kuin valtava ilo sille nuorelle, että hän saa kasvaa semmoisena kuin hän kokee olevansa. No miksi ei haettaisi, niin sitä me opojen kanssa mietittiin tuossa päiväseltä, että esimerkiksi meille nyt eräs opiskelija, joka haki, niin laittoi mulle viestiä, että en aiokaan tulla teille, koska haluan lääkisaineet. Ja sitten mä yritän vakuuttaa, että lääkisaineet on täysin mahdollisia myös musiikkilukiolaiselle ja kerron esimerkkejä, kuinka meidän nuoret menee todistuksella suoraan lääkikseen, mutta pitäisikö meidän avata sitä jotenkin sitten, että tällaisista syistä ei jäädä hakematta musiikkilukio, jos se musiikki on se ihana asia, mitä haluaa koulussa tehdä, niin sitä me vähän pohdittiin, että minkälaisia keinoja meillä voisi olla selkeyttää sitä yläkoulussa olevan nuoren tilannetta ja ehkä myös heidän vanhempiensa näkemyksiä. Niin vielä tuohon, että jää vääräkäsitystä tästä meikäläisestä tapauksesta, niin kuka tahansa tavallaan voi semmoista harrastuneisuudesta antaa sen todistuksen, vaikka paikallinen kanttori Urkulisen kurssilla. No mä vielä korostan semmoista tavallaan niin kuin ilmapiiriä, joka liittyy monesti pieniin paikkakuntiin, pieniin kouluihin, missä kukaan ei saa olla mitään eikä osata mitään. Ja tämmöisten ankeitten arvojen niin kuin nämä pöntöt, edustajien pöntöt yleensä kolisee tässä niin kuin aikakaudessa kaikista koviten. Ja me musiikki- ja kulttuuri-ihmiset tavataan olla tämmöistä avarakansseista ja moniarvoista niin kuin porukkaa. Ja kyllä tämä tämmöinen maine siitä kantautuu. Meille monet niin kuin nuoret tulee pakoon sitä ahdistuneisuutta ja ankeutta tietäen, että meillä jokainen voi olla oma itsensä ja meillä niin kuin on aivan päivän selvä, että meillä ei niin kuin kiinnitetä huomiota tämmöisiin, jokainen saa olla niin kuin sanoin, niin oma itsensä, mikä sitten ikinä onkaan. Ja myöskin meillä opettajat ja henkilökunnalle se on aivan täysin selvä. Mutta se edelleenkin, niin sen eteen täytyy tehdä työtä. Mutta että meillä on siinä hyvä paikka opiskelijoiden kasvaa. Tuohon tasa-arvoiseen pääsykoetilanteeseen, mä olen lanseerannut meille ehkä semmoisen niin kuin järjestelmän, jonka haluaisin mielelläni esitellä tämän niin kuin hankkeen puitteissa. Että, niin kuin, meillä esimerkiksi tuo pääsykoetilanne, kun meidän käsittääkseni pitää pisteyttää opiskelijat tämän haastattelutilanteen perusteella, niin aivan samalla tulee pisteitä siitä lukuaineiden keskiarvosta. Mutta että meillä on semmoinen luotu semmoinen kriteeristö, että kun opiskelija käy meillä pyrkimässä kouluun, niin hän saa itse antaa itselleen musiikin niin pisteet siitä haastattelusta. Meillä on semmoinen taulukko tuossa, missä pystytään arvioimaan niin kuin se opiskelijan niin kuin tavallaan se musiikillinen harrastuneisuus ilman näitä formaaleita tutkintotodistuksia, että se osaaminen voi ilmetä monella tavalla. Että se voi olla video YouTubessa tai se voi olla video omalla puhelimella, se voi olla musiikkia Spotifyssa tai se voi olla mitä hyvänsä omaa musiikkituotantoa, mitä ollaan tehty elektronisesti. Tai sitten se voi olla, jos yritetään luoda pääsykoetilanteesta mahdollisimman semmoinen niin kuin, mahdollisimman helppo opiskelijalle, niin ollaan, esimerkiksi tämä musiikkinäytteen antaminen on mahdollista meille lähettää vaikka sitten videona sähköpostissa myöhemmin, että jos se tuntuu liian jännittävältä se pääsykoetilanne, että yritetään tavallaan tehdä se mahdollisimman
mahdollisimman helpoksi homma ja sillä tavalla tunnistaa. Ja opiskelijalle ei myöskään tule sitten yllätyksenä ne musiikkipisteet, että mitä tuota sä oot saanut. Meillä on ihan kahden pisteen välein semmoinen kategoria, että missä sä omasta mielestä oisit. Mä lähden tästä liikkeelle tästä yhdenvertaisuudesta, niin ikinä koskaan vielä omana aikana niin ei ole tullut haastetta siitä, että pisteytys olisi jotenkin väärä. Että meillähän musiikkipisteytys tapahtuu siitä, että meidän kaikki lektorit ja myös opera- ja musiikkiteatterin vastuunopettaja muodostaa raadi. Ja sitten tämä arvioidaan sitten tämä laulu tai soittonäyte sitten sen mukaan. Ja mä ymmärsin niin, että siihen palaatte kyllä vielä sitten erikseen, eli te katsotte vähän niin kuin tuorella silmällä myös sitten tämän. Ja sitten ne opintopolkuun syötetään nämä pisteet. Eli tämmöisiä niin kuin löydöksiä siitä, että joku olisi kokenut, että häntä ei kohdella tasa-arvoisesti, niin ei ole onneksi vielä tullut. Eli siinä mielessä voisi kuvitella, että tämä on ihan ollut ihan niin kuin jees hakijan kannalta. Ja sitten tämähän on hyvin säädeltyä, miten nämä pisteytykset menee, että se valintakokeen arvo ei saa olla yli 50%. Meillä se on ollut 50% ja 50%, eli lukuaineiden keskiarvo. Nyt ensi syksynä me kokeillaan sitä, että se taidettiin laskea 7 pisteeseen. Tämä taidenäytti ja sitten lukuaineet edelleen 10 pistettä. Eli kokeillaan vähän erilaista muotoa, että muuttaisiko se meidän hakijan määrää. Tuskin muuttaa, mutta halutaan kokeilla tämmöistä. Ja mikä sitten ei houkuttele musiikkilukioihin, niin tuossa äsken jo tulikin, että vielä ne on vahvat käsitykset siitä, että okei, meidän pojista tulleempi lääkäri, ja sen takia hänen täytyy mennä sinne yleislukioon, joka on hyvä maineinen. Mutta lopputulema on tässä jo monta vuotta, kun meillä on isot yhteiset kurssitarjottimet, eli jos tämmöisiä tavoitteita on, niin nuorihan päättää sen ajankäytön ihan itse. Musiikki voi jäädä keveemmälle sitten, ja sen takia me tehtiin sitten semmoisia ratkaisuja siinä, että kakkosvuonna musiikin teoria-aineista, säveltäpuolella musiikin teoria, niin sieltä voidaan sitten jo pikkasen keventää kuvataiteessa niin ikään, että sitten voidaan raivata tilaa vähän sieltä sitten niille luonnontieteen opinnoille esimerkiksi. Ja mitkä vetää musiikkilukioihin, niin on tuossa äsken moneen kertaan kerrotut asiat. Eli yhteisöllisyys, paikki, jossa kiusaamista ei tapahdu, alleviivaan täysin sen, se on ihan hirvittävä ongelma sinun peruskouluissa. Sitten kun ne nuoret tulee tuommoiseen suvaitsevaan ilmapiiriin, missä kiusaamista ei ole, niin anteeksi kielenkäyttö, niin silloin monet sanoo, ihan lapset sanoo, että oli muuten paskapaikka, mistä tuli. Ja sitten alkaa se jälkihoito, kun me huomataan, että sitten niin kuin elämä kantaakin siinä, niin sitten joudutaan tämmöiseen jälkihoitotilanteeseen tässä. Mutta nämä on tullut moneen kertaan nämä, mitkä vetää. Ja sitten ehkä vielä se, että meillä viime syksynä aloitti 96 uutta opiskelijaa, niin meillä oli 40 suomalaista kuntaa edustettu. Eli se vaatii sitä hirvittävää jalkatyötä, eli pitää lähetellä sähköpostia, vastata opojen yhteydenottoihin. Ja se jää äsken mainitsematta vielä, niin meillä on tämä musiikkitouri, en ehkä lausuna oikein. 5 vuotta sitten kokeiltiin, että lähestytään tiettyjä isohkoja yläkouluja ja viedään musiikillinen tervehdys sinne. Ja se kyllä minusta toimii, että musaopettajat on valinneet ryhmän. Ja ehkä vielä yksi, se että sitten koulun pitää olla vähän niin kuin rouhea. Eli nyt jos hinkataan viimeisen päälle esityksen, tehdään hieno esitys, kaikki on tyytyväisiä, mutta jos siinä on peruskoululaisia arkoja vähän omaan niin kuin pianotaitavuutensa kanssa, niin jos se on aivan niin kuin saattikokki ihan tip-top, niin se voi olla myös sitten se, että hei, uskallanko lähteä. Sen takia semmoinen puolivalmis juttukin saattaa joskus toimia. Joo, tuossa tuli aika hyvin just tuossa vikana se, minkä mä olisin just tässä ikana sanoa, että jos joku ei halua hakea musalukioon, niin se voi just tulla siitä, että on kuullut paljon hyvää, nähnyt esityksiä ja sitten tulee sellainen mielikuva, että kaikki siellä on ihan sairaan hyviä ja siellä niinku, et ei ole tilaa omalle osaamiselle. Ja voihan siinä helposti tulla sitten sellainen niinku alemmuuskompleksi, jos kokee, että ei itse ole niinku yhtä hyvä kuin ne muut. Vaikka usein näin ei ole. Tietenkin siellä on aina niitä, jotka on todella hyviä, mutta usein siellä on niitä ihan, jotka niin kuin harrastaa sitä musiikkia ei niin kuin paljon kuin ne toiset ja ne on ihan yhtä niin kuin musareita kuin ne toiset muutkin. Ja ehkä tuosta eriarvoisuudesta, niin mä en olisi testitilanteesta niin kuin tietenkään itse niin paljon tiedä paitsi oli niissä testissä. Ja, mutta vaikka niin kuin ei pääsisikään musiikkilinjalle, niin ainakin meidän koulussa ja uskon, että varmaan muissakin kouluissa on silleen, että ne musareitten vähän niin kuin kurssit, niin ne on ihan avoinna niille yleislinjalaisille myös. Eli ne voi ottaa niitä ihan yhtä lailla kuin musaritkin. Eli niin kuin, en mä niin kuin oikein usko, että siinä on hirveästi mitään niin kuin eriarvoisuutta sitten kuitenkaan ehkä myöskään siellä lukion sisällä niin kuin yleislinjalaisiin ja musareihin nähden, koska ne
voi ihan hyvin ottaa myös ne yleisimilaiset niitä musareiden kursseja. Jees, olen siis tullut ihan hyviä asioita ja olen ihan samaa mieltä kaikkien kanssa. Mikä niinku houkuttelee totta kai musiikkilinjalla on ihan se musiikki ja se, että annetaan niinku oikeasti tilaisuus harjoittaa sitä kunnolla. Että monella on oikeasti kiireinen elämä, sitten kun tulee lukio-opinnot päälle, niin monella voi käydä silleen, että ei ole enää aikaa lupaa ajatella tehdä sitä musiikkia, niin nämä musalinjat ja erityistehtävät antaa sen mahdollisuuden, että sitä pystyy harjoittamaan myös tälleen kouluajalla. Että se on tosi hyvä. Etenkin tieto siitä, että tulee sellaiseen pienempään yhteisöön, jossa jokainen otetaan niin kuin hyvin vastaan, on totta kai siis tosi tsemppaava. Ja niin kuin kannustaa ehdottomasti niin kuin hakemaan. Ja ihan siinä on niin kuin se, että jos musiikki on intohimona, niin se on niin kuin tosi iso syy siinä, että niin kuin, miksi lähtee toteutumaan sinne suuntaan. Ja monella voi olla myös ihan niin kuin musiikkiluokkataustat. Ja aikaisemmat kokemukset, jos on ollut tuttuja, jotka on sitten kertonut niin kuin hyvää sieltä. Ja mikä mulla tulee mieleen siitä, että miksi porukka ei hae, on ehdottomasti se, että luullaan, että sillä on ihan kamalasti työtä. Että niin kuin täälläkin sanottiin, että ajatellaan, että ei voi ottaa niitä aineita, mitä haluaisi, jos haluaa vaikka lääkikseen, niin ei missään nimessä ole totta. Että niin kuin opettajat on tosi joustavia, että ne niin kuin ymmärtää sen, että on omaa ja tehtävää. Mutta varmaan se, mikä monella on se este, on se, että ajatellaan, että esim. Kouluvaihto pitenee. Mutta niin kuin mä tuossa aikaisemmin jo sanoin, niin muuten ne on itselle oikeasti ollut keventäviä. Että se, että on sellainen rento ilmapiiri, missä on tuttujen ja kavereiden kanssa, pystyy itseilemaan ja pitää hauskaa sitten siinä samassa vielä oppia, niin mun mielestä se on niin kuin tosi hyvä kombo, että en ole niin kuin missään nimessä valittamassa. Kiitos. Joskus kuitenkin opiskelujen ja sitten opintojen ja musiikin opiskelun yhteensovittaminen voi olla hankalaa. Ja se asuminen ehkä sitten toisella paikkakunnalla. Ja ehkä muut henkilökohtaiset asiat, jotka ovat siellä taustalla. Millaista tukea on tarjolla? Millaista tukea olette saaneet? Kaikenlaista, mitä te haluatte nostaa esiin. Mitä olette kokeneet tärkeänä? Ja sitten tietysti, millaista on tarjolla täällä tänne päin? Siis ensinnäkin se tuki on niinku se ymmärrys, koska meillä on tosi hyvät opettajat, jotka oikeasti ymmärtää meitä oppilaita, ja koska ne on niinku siellä meitä varten ja haluaa niinku kohdata ne meidän tarpeet ja auttaa meitä kehittymään ja meidän omien tavoitteiden mukaisesti, on tosi tärkeää, että ei aseteta sellaisia paineita, että ei ole sellainen, että jokaisen pitäisi olla oikeasti ihan huippu ja täydellinen siinä, mitä tekee. Että jotenkin se niinku tsemppaus ja kannustus ja se, että jos ei aina onnistu, niin siitä ei niinku ikinä moitita, mikä on tosi tärkeä ja pitää sen niinku ilmapiirin hyvänä, että jaksaa oikeasti yrittää uudestaan. Muutenkin niinku se yhteisö on ollut tosi iso osa, että varsinkin koska näille erityislinjoille tulee paljon opiskelijoita, kans niin muista paikkakunnista, niin siellä on sellainen yhteisöllisyys ja siihen porukkaan pääsee mukaan, että silleen jokaisesta pidetään huolta. Ja sitten näille kalvaakin tuleville on niinku paljon helpompi tuttua siihen kouluympäristöön ja muutenkin siihen uuteen kaupunkiin. Ja totta kai niin koulun sisältä löytyy paljon muutakin apua ja tukea niin opiskelijoille. No mä en ehkä oikein hirveän hyvin osaa sanoa. Mulla ei ollut mitään niin suuria ongelmia omassa opiskelusta, voisin tarvinnut suurta niin tukea, niin mä en niin osaa sanoa, että millaisia muotoja meidän koulussa ehkä on. Jos joku yleisössä osaa sanoa, niin voi sanoa, mutta mulla on muutamia kavereita, jotka on just koulun perässä muuttanut niin kuin niin kuin omilleen. Ja mä en tiedä, onko meidän koulussa hirveästi sellaista, niin kuin, että ne olisi saanut jotain tiettyä tukea, mutta kyllä niin kuin ainakin ymmärrystä tulee tosi paljon, niin kuin, mitä just musarina olemiseen tulee ja tällaista. Mutta en mä ainakaan kuullut mitään hirveitä kauhutarinoita, jotka olisi muuttanut omilleen, että ihan hyvin on vissiin sujunut tää. Ja useimmiten, niin kuin puhutaan siitä, että nuoret muuttaa omilleen, niin se on hirveän rankkaa, mutta yleensä näin puhuu, että se on hirveän helpotus niin kuin itse, kun pääsee paljon lähemmäs asumaan koulua. Niin kuin lyhenee koulumatkat ja muutenkin on niin kuin paljon helpompi mennä kaikkialle. Ja se just on yleensä se syy, että mä oon enemmän kuullut just sellaista, että on kivaa, kun on päässyt muuttaa lähemmäs koulua. Joo. Tämä ymmärrys, mikä tässä nousi esiin, oliko se sana? Taisi olla
ymmärrys. Niin, että joo. Niin, sitten tässä Pirkko vähän osiin, niin me kouluaikuiset, jotka tehdään työtä niin palkkaa vastaan siihen, että ymmärretään, että se ymmärrys pitää olla niin kahtalaista. Eli, että nuoren ajankäytöstä kilpailee tänä päivänä niin monet eri asiat. Ja sitten kun sä oot vaikka se ruotsin opettaja, joka haluaa, niin että vimpon päälle ne jutut tulee, saatte kokiin, niin se on hyvä tapa niin uuvuttaa opiskelijaa. Eli pitää ymmärtää niin koko ajan se, että, joo, että nuorilla on muutakin kuin tämä koulu, ja se ei ole mitenkään koulua dissaava juttu. Ja sitten, sitten pitää myös ymmärtää niitä, jotka sitten ehkä on niitä henkilöitä, jotka sitä erityistä apua tukea antaa. Niin pitää ymmärtää aina se, että lukioikä on semmoinen ikä nuorilla, että monet asiat tulee eka kerran vastaan. Ja silloin pitää olla vähän niin kuin semmoista pelisilmää ja kokonaisvaltaisemmin kohdata se lapsi. Mä puhuin aina lapsista, kun lukioista on minun ei sopia asia. Tämä on ihan tarkoituksella, että ne on lapsia. Anteeksi. Mutta saitte varmaan kiinni. Eli kun nämä kaksi asiaa ymmärtää ihminen, joka sitten tekee sitä apua tai tukea antaen tai sitten välillisesti, niin silloin ollaan jo pitkällä siinä. Ja sitten taas toisaalta muuttaminen, meillä muuttaa noin 67% tulee muualta, tosi kaukaakin tulee meille opiskelemaan, niin yllättävän vähän on näitä ihan oikeita ongelmia, joko joku saattaa nyt miettiä päihteet tämmöiset. Hyvin vähän niitä ongelmia, mutta sitten on tämä uuvahtaminen ja sitten henkiseen jaksamiseen ja uuvahtamiseen liittyvät asiat. Ja ne on nyt ihan räjähdysmäisesti nousseet varmasti joka lukiossa. Ja totta kai mitä apua on tarjolla, taas mennään tähän rooliin, että kai meillä oppilas- ja opiskelijahoitolaki antaa hyvät, niin kuin, hyvät ohjeet. Ja siellä oli hieno homma, että vuonna 2022 ne tuli mitoitukset. Eli meillä nyt on psykologia kohe 780 ja sitten kuraattoria kohe 690. Ja nyt on toivon mukaan koulutuksen järjestäjät sitten tämän hoksaa ja laittaa, korjaa nyt hyvinvointialueiden tehtävähän se on, että nyt tämä täytyy niin kuin priorisoida, koska se on sitten hyvä ennaltaehkäisy. Et lainsäädäntö antaa aika hyvät puitteet, mutta koulussa kaikkien työtä tekeminen pitäisi niin kuin hoksata tietyn kyllä. Meidän lukio on ehkä, niin kuin, miten se oli aurinkorantojen lukion jälkeen, lukio, jossa eniten porukka tulee muualta, ja mä tuossa aamusella leikkisesti sanon, että mä oon niin 3 vuoden kokemusasiantuntija näistä opiskelija-asuntoasioista itse kautta se musiikkilukio alumnina. Ja meillä on niin valtava empatia niitä nuoria lapsia kohtaan, että 16-vuotiaana lähtee kotoa ja kokeilemaan sitä elämää. Ja älkää luulko, ettenkö minä oon nähnyt kaiken ja kokenut ja sekoillut itsekin. Ja mä haluan näille lapsille aina pyydän anteeksi, kerran sä aloitit tämän anteeksi pyytely, niin se että niin kuin, halutaan viestittää sitä, että siellä ollaan niin kuin opiskelemassa sekä niitä oppiaineita että myöskin sitten sitä elämää, kun lähdetään. Että, ja sitten opiskelijoiden täytyy olla armollisia itselle ja armollisia toisille. Että niin kuin musiikissa, kun sä mokaat, niin siitä, mä aina sanon, että no siinä saat mokata, että sillähän ei ole mitään konkreettista vaikutusta, että niin nuotin vieressä on aina tilaa ja virheitä mahtuu maailmaan. Mutta sitten kun elämässä mokaan, ne voi olla joskus kivuliaitakin juttuja, niin niistä pitää päästä yli. Ja ne on samalla tavalla harjoitusta. Sitten kun se lukioelämä ohi ja mennään seuraavalle opiskelupaikkakunnalle, niin sitten ollaan jo taas seuraavalla levelillä. Mulla itsellä se piletyssiviksessä loppu kuivu siihen, kun oli kaiken kokeilu jo kaustisella. Sitten niistä opinnoista selvisin siellä määräajassa. Ja meillä on semmoinen, että niinku vaikka opiskelijalla niinku tämän pandemiankin jälkeen ja kaikkien näiden niinku tämmöisten mentaalipuolen kasvavien ongelmien suhteen, niin vaikka heillä menisi miten huonosti, niin he yleensä vielä kuitenkin sitten tulee paikalle näihin musiikkiin. Se henkilökohtainen soittotunti voi olla se ainut asia viikossa, että tullaan paikalle ja se kantaa ja se pitää ja se musiikki ja se yhteisö pitää pinnalla monen semmoisen nuoren, jolla muuten se elämä olisi aivan niin kuin hukassa. No niin, sitten jatkaisin taas vähän opon näkökulmasta, niin mä sanoisin, että meidän nuoret on toisilleen valtava tuki, siis sekä tuutorit että ne luokkakaverit. Ja nyt esimerkiksi konkreettisesti tänään meidän Musa-instassa, niin meidän ykkösen Insta-vastaavat siellä parhaillaan tänään päivittänyt, että mä oon tiistaina valintakokeet, että me ollaan teitä vastassa, että minä seison siellä ovella ja niin edelleen. Eli tämmöinen niin kuin nuorten se kynnyksen alentaminen, ne on hieno katso. Ja samoin he on päivittäneet sellaisia, onko nyt sitten tarinoita tai mitä ne onkaan,
että minä asun yksin, kysy multa, jos olet muuttamassa Jyväskylään, osaan antaa vinkkejä hyvistä asuinalueista ja mitä ikinä. Eli nuoret antaa tosi paljon hyvää ja arvokasta tietoa toisille. No toki sitä tietoa sit saadaan muutenkin, että joka ainoassa koulussa niveltieto siirtyy. Me ollaan meidän koulussa tehty myös niin, että kesäkirjeessä valituille niin tulee sellainen tieto, että jos haluat jostakin asiasta jutella etukäteen ennen kuin koulu alkaa, niin ole yhteydessä tähän ja tähän. Ja sitä jotkut meidän nuoret tai heidän perheet käyttää, jotta se muuttamisen tai koulun tulon kynnys olisi pienempi. No sitten mikä viime keväänä tai viime syksynä kokeiltiin, niin oli ihan menestys. Meidän kuraattori, joka on meidän musalinjan vastuukuraattori myös, niin hän laittoi siihen kesäkirjeeseen Teams-linkin. Ja vanhemmat nuoret pystyivät jo ennen koulun alkoa olemaan asumisesta Jyväskylässä Teams-palaverissa. Eli hän infosi siitä, minkälaisia vaihtoehtoja on. Ja koska meidän urheilijoita tulee myös ympäri Suomea, niin se palveli tosi isoa joukkoa. Sitten he tuutoreiden kanssa pitivät päivää ennen koulun alkoa semmoisen kouluun tutustumistilaisuuden, joka oli täysin vapaaehtoinen. Ja meillä otetaan noin 400 sisään, niin oliko se 200 tulijaa. Ja kaikki nämä tähtää siihen, että sen nuoren on turvallista tulla kouluun. Sen jälkeen tietenkin joka koulussa ryhmäohjaaja, opo ja niin edelleen tulee tutuksi. Se on ihan selvä peli. Mutta esimerkiksi tämä kuraattori meillä sitten haluaa tavata kaikki yksin asuvat, vaan niin kuin tullakseen tutuksi. Eihän lähtökohtaisesti odoteta, että on mitään pulmaa, mutta yritetään ennaltaehkäistä. Eli varsinkin tämä kuraattorin vahva mukaantulo oli meillä semmoinen uusi hyvä asia viime kesänä, että sitä me jatketaan ilman muuta. No, enpä mä muuta muistanut tässä vaiheessa. No minä en totta tässä opiskelijahuoltoasiassa ole asiantuntija, mutta ajattelin joskus musiikkilinjalaisista, että jotkut haalivat liian paljon. Siis yrittävät sitten tehdä kaikkea mahdollista, että niin jotkut varmaan sitten siihen uupuivat jollakin tavalla, mutta pääsääntöisesti kyllä varmaan niin musiikki ei ollut se koskaan se, joka oli se raskas asia, ennen kuin se oli sitten semmoinen, joka helpotti sitä elämää. Suurin ongelma minun mielestä oli se, että kun oppilas häipyi kokonaan, että kun oli jatkuvasti poissa, silloin se jää niin kuin opiskelijahuollon hotelli. En osaa tähän sen enempää. Hei, mä osaan vielä yhden asian. Nuoret, saatte sitten koulussa aamupala. Kenen kuka saa? Koska tässä vaiheessa gradian rehtori siellä viittaa, gradiassa siis sekä ammatillinen että lukio tarjoaa kaikille opiskelijoille, ja sehän on eritoten meidän yksin asuville aivan valtava etu, että saa tulla kouluun aamupalalle, ja se on mitä suuremmissa määrin niin sitä omaa hyvinvointia. Ja te rehtorit täällä voitte yrittää vaikuttaa tähänkin asiaan. Kuinka moni haluaisi aamupalalle? Aika moni käsi nousee ylös. Ehkä täällä on kehitettävää vielä monessa lukiossa. Aika rientää ja sen takia teen nyt sellaisen tiiviin kierroksen, nimittäin yhdistelen vielä pari kysymystä. Täällä olisi sellaisia kysymyksiä, mitä annettavaa musiikkilukioilla on muille lukioille ja mikä on musiikkilukioiden rooli alueellisesti. Eli mitä annettavaa musiikkilukiolla on muille? Kolme asiaa saa mainita ja ei saa selittää pitempään. Tällä tiivistetään nyt. Mitä annettavaa musiikkilukiolla on muille lukioille tai alueellisesti? No, minun mielestä tämä kulttuuritarjonta, eli siis konsertti, mä mainitsin yhden. Kiitos. Meidän rehtori sanoi, että Gradian oppilaitokset on suurin tapahtumajärjestäjä Jyväskylässä. Mä katson vähän kauemmas tulevaisuuteen. Näillä musiikkilukioilla on annettavaa muille lukioille tulevat musiikinopettajat, kaikki musiikkikasvattajat, kaikki kulttuurivaikuttajat, toimittajat, näkyvät musiikkipersoonat, muusikot, säveltäjät, ne satelliitit, jotka säteilee näille pienillekin paikkakunnille. Hieno puheenvuoro. Hyvä olla ihan samaa mieltä. Mutta ihan oikeasti tuo oli aika tyhjentävä siinä, että kyllähän se, niin se musiikin parissa tai kulttuuriammatissa toimivien niin koulutuspolku parhaimmillaan lähtee näistä erityistehtävää lukioista, sitten se ajautuu niihin koulutusohjelmiin ja aikanaan sitten työelämässä ollaan. Että se on varmaan sille kaverille, joka sitä tekee sitä työtä sitä kulttuurin parissa, niin se on se paras väylä ajautua sinne. Että tämän takia se oli ihan tosi hyvä vastaus. Niitä oli enemmän kuin kolme. Ja sitten jos vielä sen verran puheenjohtaja sallii, niin nyt tämä lukiodiplomi-asia niin on tulossa varmaan tällä hallituskaudella, ja siinähän nyt erityistehtävä lukioilla
joissa näitä diplomeita on pakko niin kun järjestää jokaisessa lukiossa. Niitähän on siis liikunta, musiikki, kuvata. Niin siinähän monet lukijat joutuisivat tosi ongelmiin, koska niitä vaadittavia pohjaopintojaksoja tai sitten lukiodiplomin opintojaksoja ei pysty järjestämään, niin siinä on sitten iskunpaikka musiikkilukijoilla. Ennen kaikkea musiikin kehittäjälukijoilla, mutta meillä kaikilla muillakin. Eli tämä olisi niin kun nyt tärkeä niin kun pitää koko ajan mielessä. Kulttuuri ja nuoren hyvinvointi. Tosi hyvät valmiudet myös korkeakouluopintoihin, esimerkiksi just sen musiikin parissa. Kiitos. Tulipa tiivissä paketissa paljon. Haluaako joku lisätä jonkin vielä tähän? Otan viimeisin kierroksen, vaikka kello on minuutin yli. Kerro lyhyesti jokin huippuhetki musiikkilukiossa. Ihan siis se, että me tehdään porukalla yhdessä. On ollut niin paljon hauskaa ja se kun on tutustunut ihmisiin, niin se on ehdottomasti parasta. Ihan mahdoton valita yksi huippuhetki, mutta siis en mä tiedä, ihan vaan kaikki kaverit ja niitten kaa niin kuin tälle musiikin tekeminen, kaikki mahdolliset projektit. En tiedä, ei ole mitään yhtä huippuhetkeä ainakaan vielä ollut. Joo. Mä käyn nostan yhtä esille, mutta semmoinen niin kuin laajempi, että semmoinen turvallisessa ympäristössä aikaansaatu yhteisesti jaettu onnistumisen elämys, missä palkattu väki huomaa tehneensä just oikein, ja sitten ne opiskelijat, jotka on sitten palkattu väen ohjauksessa, huomaa tehneensä oikein, ja sitten koulu voi vähän laajemmin tulla tässä mukana. Ja tämmöisiä tämä lukio tarjoaa tosi helposti ja runsaasti lukuvuoden aikana. No, mä koen semmoisia huippuhetkiä, kun mä näen, että semmoinen tämmöinen kotelossa oleva nuori tulee ja ensimmäistä kertaa niin kuin hymyilee semmoista onnellisuutta, että hän saa olla niin kuin oma itteensä. Saako hän tosiaan täällä olla oma itteensä? Mun huippuhetki on joka kevät Ykkösen Musan ensimmäinen luokkakonsertti, kun mä oon oppinut tunteneen opohuoneessa ne nuoret ja opotunneilla. Kaikki nuoret tiedätte, mitä teette opojen kanssa. Sitten kun mä näen ne eka kertaa lavalla, kun ne tekee sitä, mitä ne rakastaa yli kaiken. Joo, ei tule sellaista yhtä huippuhetkeä mieleen, mutta onnistunut konsertti, jota esimerkiksi palkattu väki on ollut vetämässä ja kaikki menee hyvin. Niin joskus on tullut sellainen flow-virkeä, missä on unta illalla. Kiitos. Oli oikeastaan hyvä, että ette löytäneet yhtä huippuhetkeä, koska musiikkilukiossa opiskeleminen ja työskenteleminen on huippua monta kertaa vuodessa. Ja niitä parhaita huippuhetkiä onkin sitten vaikea nimetä. Tässä olemme kuulleet varmasti ison joukon perusteluja sille, miksi musiikkilukiot, miksi erityisen tehtävän lukiot ovat erityisen tärkeitä niin opiskelijoiden tulevaisuudelle kuin myös sitten näiden musiikkilukioiden ja siellä työskentelevien tulevaisuudelle. Ja myös sille kulttuurin tulevaisuudelle, mitä Suomessa meillä on. Tämä keskustelu jatkuu, mutta ei tänään. Kiitos kaikille, että olitte paikalla.